Joo, kiitos. Kiva oli tulla tänne Kuopioon pitkästä aikaa ja tänne talven keskelle. Meillä siellä Pirkkalassa Sastamalassa on lumi mennyt pois jo ja kevät pitkällä siellä. Vähän erilainen tunnelma oli tänne tulla. Olen Biojussista ja ollaan noin 10 vuotta valmistettu erilaisia ympäristötuotteita. Aloitettiin tämmöisellä lämpösuojalla ja sen jälkeen tuli nämä harmaavesijärjestelmät ja sen jälkeen sitten tuli tämä Talliussi. Kaikki meidän tuotteet on valmistettu asiakaslähtöisyydestä. Eli nämä kaikki jutut on tullut siitä, että asiakkaat on ottanut minuun yhteyttä ja siitä on lähdetty yhdessä kehittämään tuotteita. Ja koko ajan on sitä vuoropuhelua meillä ollut tässä sitten ja menty eteenpäin. Ja nyt ollaan täällä Helmetissä ja tämä on hieno juttu. Kiitos kaikille, jotka on kutsunut meidät tähän yrityksen tähän mukaan. Eli me nyt puhutaan tänään hevosenlannasta ja Talliusseista. Talliussithan ovat varasto ja sitten se on keräysjärjestelmä. Ja nyt vasta sitten kuutisen vuotta sitten kävi tämmöinen heureka tai tämmöinen, että se lähtikin kompostoimaan ja sitä oltiin tietysti viety siihen suuntaan ja se on sähkötön järjestelmä. Tässä katsotaan video, joka on tuolta Lierosta käyttäjäkokemusta ja tämä on uusi talli ja pohjavesialueella ja Talliussihan on merkittävä siinä, että se voidaan laittaa pohjavesialueelle ja luonnonsuojelualueelle, koska se on tämmöinen suljettu järjestelmä. Katsotaan vaikka video tähän väliin. Jatketaan sitten. Tervehdys. Olen Pasi Hurme ja istun täällä uudessa tallissani Liedon suopohjassa. Meidän hevosharrastus on alkanut tytön harrastusten kautta. Päädyttiin tähän tallin rakentamiseen. Rakennuksen suunnittelussa on ollut kolme johtavaa teemaa: ympäristöasiat, turvallisuus ja hevosten hyvinvointi. Pohjavesialue asetti lantalaratkaisulle erityisvaateita. Ensimmäisessä vaiheessa oli erillinen lantalarakennus, joka olisi vaatinut erityisrakenteita. Loppusuoralla lantalaratkaisussa oli erillinen lantalarakennus ja Talliussi-ratkaisu. Talousmielessä päädyin Talliussi-ratkaisuun, koska erillinen lantalarakennus olisi ollut rakennuskustannukset noin 5 kertaa suuremmat kuin Talliussiin. Myös muut asiat puolsivat ratkaisua. Tilankäyttö, ulkonäkö ja myös tyhjennysratkaisu miellytti erityisesti. Tallille valittiin kuivikkeeksi hamppu. Hamppu valittiin siksi, koska se on huomattavasti pölyttömämpi vaihtoehto kuin turve. Karsinat siivotaan päivittäin. Hamppulanta viedään kottikärryillä tallin lähellä olevaan Talliussiin, jonka käyttö on tässä yhteydessä tosi helppoa. Talliussi riittää 3 hevosen lannalle. Meillä 3 hevosesta tulee lantaa noin 5-7 kuutiota kuukaudessa, joka kompostoituu Talliussissa 4 kuutioon. Kompostoituminen tapahtuu erittäin kovassa kuumuudessa. Talliussi-ratkaisussa on erityisesti yllättynyt se, kuinka nopeasti lanta muuttuu toisenlaiseksi materiaaliksi kasvualustaksi. Talliussin täyttyessä kuorma-auto noutaa materiaalin ja vie sen lähialueelle
pellolle kasvualustaksi. Kokemus, joka on viime kesältä tähän päivään, ja se on ollut tämmöinen positiivinen kaari tälle tuotteelle. Eli ollaan saatu se kompostoituminen niin kuin lähtemään, ja sehän se juttu tässä on, että saadaan siitä lannasta parempaa tuotetta, puhtaampaa tuotetta, ja tiedetään sitten, se loppukäyttäjä tietää, että mitä se tavara on. Ja talliusihan on siitä hyvä, että se lanta ei ole missään muualla kuin siellä karsinassa tai tarhassa, ja sen jälkeen se menee sinne talliussiin suursäkkiin. Eli siinä, missä mä oon nyt käynyt, meillä on niitä useita ympäri Suomea, on Helsingin alueella, Turun alueella, Tampereella, niin ne tallit oli ennen kuin siellä oli joku lantakasa tai lantala, niin siellä oli ympäri pihaa sitä lantaa. Se oli epäsiistiä, mutta kun mä oon käynyt jälkeenpäin katsomassa niitä talleja nyt, niin naapurit ihmettelee, mihin hävisi, että hävitetäänkö se tuonne mettään johonkin se lanta, kun sitä ei enää näy missään siellä talleilla. Eli se puhtaus ja sitten se ympäristö ja sitten niiden työntekijöiden olo siellä talleilla, niin se on tärkeää, joka voidaan hoitaa tallijussilla. Tässä sitten nämä hyödyt, mitä niin kuin tallijussilla, niin tässä on aika merkittävässä roolissa on kuivike. Eli talliussin kompostoimisen tärkein asia, että käytetään tämmöisiä kasviperäisiä kuivikkeita. Hamppu, ruokohelpi, turve ja voidaan käyttää olkea silputtuna, mutta sanotaan, että pitkänä olkena se kompostoituminen, eikä pelkkä olki, se on pitkä prosessi ennen kuin saadaan kompostoitua, niin se ei tässä suoraan sitten onnistu, mutta sitä voidaan syöttää koko ajan sitä olkea sinne sekaan ja saadaan näin se kompostoituminen tapahtumaan. Eli tässähän tietenkin voidaan käyttää myös sitä, mikä on nyt tässä herännyt tämän helmetin aikana, että Jussia käytetään tuo 4 tonnista niin kuin syöttöketjuna. Esimerkiksi rumpukompostori on sellainen, mikä voisi olla niin, että tehdään tämmöinen iso rumpukompostori ja sitten käytetään eri pienissä talleissa keruujärjestelmänä, ja se syötetään se massa mahdollisimman nopeeta aitona sinne rumpukompostoriin. Näin voidaan saada tosi tehokkaasti ja puhdasta tavaraa sinne. Ja sitten se on jo niin kun isot määrät, jotka voidaan jo niin kun hyödyntää sitten tuotteena tai sitten käyttää itse. Eli siis tämähän on se ongelma talleilla, että se tavaran laatu on todella heikkoa. Ja mä oon sadoilla talleilla ja keskustellut näiden vastaanottajien kanssa, niin se on vaan niin, että kun sen nimi on ongelmajäte, niin sinne lavalle heitetään kaikki. Eli silloin se laatu on heikkoa. Mutta tallijussiin me ollaan opittu tuolla kotona jo niin kuin kierrättään tavarat, että jos me pannaan sinne kompostoriin jotain muuta kuin sitä biojätettä tai tuonne peltiastiaan lasia, sinne kuuluu pelti, me ollaan jo niin kuin vähän eri maidossa opittu se kierrättäminen. Ja tässä sama asia, nyt kun meillä on ne nuoret siellä talleilla hoitamassa tätä, niin ne tietää, että siellä on nyt se tallijussi, sinne ei mene kuin hevosenlanta, kaikki muu menee sitten muualle. Ja silloin just tässä se merkitys on, että se kompostori toimii mahdollisimman tehokkaasti ja siellä on hyvät kuivikkeet ja otetaan vähäisesti pois sieltä se kostea vain. Eli tämä on talliussi on hinnaltaan, se on kerta pläjäys. Talliussi 2 tonnia maksaa 3990, talliussi 4 tonninen maksaa 4990. Ja säkit on pikkusäki, se 2 kuution siihen pikku on 159. Ja sitten tässä isossa järjestelmässä on venttiilisäkki, niin kuin te kaikki tunnette Molokin, vähän samanlainen. Silloin sitä käytetään tämmöisenä niin kuin syöttösäiliönä jollakin isolle systeemille. Muuten sinne voidaan laittaa sitten ihan kiinteäpohjainen säkki ja siellä on pohjalenkki ja se kaadetaan pellolla sitten sinne hyötykäyttöön. Talliussihan on tuonut sen, että talleilla ei oikeastaan enää tuoksu hevosenlanta. Ja se on kyllä
monelle, joka sinne menee, niin ihmettelee, että kun menee vaan karsinaan, niin siellä se tuoksu, mutta missään muualla sitä hevosenlanta hajua ei ole, se on siellä maan alla piilossa. Ja se on ollut semmoinen mun mielestäni aika kova juttu. Ja haluan sen nostaa tänäänkin siihen. Sitten just toi tehokas kompostointi on talliussissa se oivallinen juttu, mihinkä me ollaan päästy. Jos ajatellaan, että tämmöinen joku biolaani tai humuspehtori tai joku muu, niin ne on jo aika tehokkaita, kun ne pystyy 6 kuukaudessa sen massan kierrättämään ja tuotteeksi. Se on jo huikea. Kun, mitä mä oon kuunnellut sitten talleja, jotka on lähtenyt kompostoimaan, niin se on 1,5 vuodesta 2 vuoteen ennen kuin se massa voidaan niin kuin antaa pois, ennen kuin se on kompostoitunutta ja sitten se on niin kuin kuuma käsitelty tai hygienisoitu, niin ennen kuin sitä voi antaa. Myös se pitää tietenkin näytteet ottaa niistä. Niin tallijussissa se on vuorokaudessa. Se on aika raju juttu, kun se sen lataa, niin aamulla se on puolittunut se massan määrä. Eli se on niin tehokas. Eli tämä perustuu ihan siihen, että hevosenlantahan on täydellistä kompostointimassaa. Se on aivan parasta, mitä Suomesta löytyy. Ja tämä mun mielestäni pitää niin kuin tiedostaa, tekee mitä hyvänsä. Se on laadukas tuote, mutta se täytyy sieltä lähteä aitona, puhtaana ja puhtaasti eteenpäin. Niin sen jälkeen sillä on kysyntää. Eli täällä just on se nopeus, sitten kuivike, kompostoituminen ja sitten nouto on helppoa. Eli se noutohan on mahdollisimman helppoa. Puhutaan näistä 4-tonnisista, niin säkki ylös, pohjaventtili auki ja lavalle. Valmis kompostoitu tavara lähtee jälkikompostoitumaan sitten. Se voidaan tietenkin välikompostoida jossain vaikka toisella antalassa, missä se tuotteistetaan ja viedään eteenpäin. Tai joku biolaani, humuspehtori tai joku vastaava mullan vastaanottaja, niin ottaa sen sinne jälkikompostoitumaan. Ja sitten se voi sen suoraan seottaa siihen multaan ja saadaan jo täydellinen tuote. Ei tarvita pitkiä aikoja. Sanotaan, että kuukausi riittää tämmöisen säkillisen jälkikompostoitumiseen, kun siellä ei ole mitään epämääräisiä muita kuin hevosenlantaa, sitä kuiviketta. Eli se on tässä se tärkein juttu. Sitten kun puhutaan, sanotaan, että jos mennään vielä eteenpäin tämän Talli-Jussin kanssa, niin me ollaan niin kuin ajateltu, tässä oli yksi semmoinen iso talli, joka lähtisi niin kuin mullan vastaanottajalle tekemään kompostia tai kasvualustaa, niin meillä on mahdollisuus saada näihin tallijusseihin tämmöiset lokkerit. Eli tässähän nyt Evira vaatii sen, että siellä on se tunnin niin kuin aika. Eli se pitää olla tunnin siellä yli 60 astetta. Ja tallijussissahan se toteutuu mahdollisimman nopeasti. Eli se käy siellä, siis sanotaan, että hampulla me ollaan vähän niin kuin yllättyneitä, että se vähän niin kuin kiehuva vesi, eli se käy vähän niin kuin yli. Eli se on niin valtava kuumaa, että ihan hirveä höyry tulee sieltä. Eli Talli-Jussi, vaikka mä itse sanoin ja on oma tuote, niin se on vaan niin hyvä tässä hommassa ollut, että se on minutkin ihan täydellisesti yllättänyt tämän hevosenlannan suhteen. Mutta se tuote on niin hyvä, eikä se välttämättä ole tämä mun, mutta me ei arvosteta sitä riittävästi. Se on mun mielestäni se ongelma tässä. Sitten täällä on nämä mallit, eli Talli-Jussia valmistetaan 2-tonnista, joka tarkoittaa, että se on 2 kuutio, siellä on 1 säkki. Sen korkeus on 90 senttiä ja halkaisija on 180 ja siihen menee noin 2 kuutio. Sitten on 4-tonninen, se on 180 korkea tai syvä siilo ja siellä on väliseinä ja näin saadaan, siellä on 2 2 kuution säkkiä ja siihen saa valita, joko siellä on pohjaventtiili tai sitten siellä on tämä pohjalenkki, joka voidaan kääntää sitten pellolla ja saadaan se säkki. Säkit on kestosäkkejä ja Talli-Jussi säkit on testattu, se on 10 vuotta valmistettu ja meidän ensimmäisellä tallilla on edelleen alkuperäiset säkit ja siitä mä oon erittäin huolissani, että mä ajattelin, että toi on mun bisnekseni, että tallit ostaa multa säkkejä ja mä saan siitä rahaa, mutta
tämä homma ei ole toteutunut ja tämä on mulle ikävä juttu, vaikka se on teille hyvä juttu. Sitten on tässä esimerkki, miten niin kuin tallijusseja voidaan lähteä niin kuin valitsemaan ja kuinka monta tallijusseja tarvitaan. Yksi hevonen tuottaa tuossa noin 1000–1500 mottiin ja tavaran määrä on 2 kuukauden päästä ton verran. Ja taas eteenpäin tuosta voidaan sitten katsoa sen määrä, että sanotaan, että se akio 10% häviää. Mutta sitten, jos se jälkikompostoituminen jatkuu, niin se massan määrin vaan niin kuin laskee. Ja se on tämän tallijussin niin kuin mun mielestäni niin kuin logistinen ja rahasäästävä juttu, että ei kuskata löysää tavaraa eteenpäin. Ajetaan tuolla rekoilla eteenpäin ja kallista polttoainetta ja kaikkea muuta menee, vaan koitetaan saada siellä talleilla se massan määrä puolitettua, niin näin me saadaan pienempiä määriä tehokkaammin ja talli hyötyy siitä. Siitä hyötyy myös vastaanottaja. Siitä hyötyy yhteiskunta ja siitä hyötyy kaikki. Tässä kaikki nyt näin lyhyesti ja jos teillä on jotain kysyttävää, niin yritän vastata parhaani mukaan. Ole hyvä. Voisiko antaa Askosen lämmön talteenoton ja tämä yhdistää? No sanotaan, että tämä on arvovalinta mulle. Elikkä mä en ottaisi sitä lämpöä pois, koska me pelataan tallijussilla sillä, että sillä nopeudella. Elikkä me halutaan mahdollisimman nopeita saada se tavara siihen talleen. Mahdollisimman pienellä tallijussimäärällä. Mahdollisimman nopeasti saada se massa puolitettua ja lähteen eteenpäin. Se hyöty, jos sieltä otetaan se 7 astetta pois, niin se voi vaurioittaa, kun toi on pieni massamäärä. Niin se voi laskea sitä huippukompostoitumista, mitä mä tässä olen hakenut. Niin sen tähden mä en halua sitä. Mulla on 10 vuoden aikaa sitä kysytty ja varmaan joku jo tehnytkin sen sinne, mutta mä niin kuin haluan, että se on niin kuin sit, jos se hyöty tulee enemmän siitä, että pienillä kustannuksilla mahdollisimman nopeita saada se tavara eteenpäin, koska se on niin kuin mulle tärkeä. Mutta en kiellä, että kun sieltä voisi ottaa sitä 7-asteista ilmalämpöpumpulla, silloin kun niitä on paljon. Ja sitten jos siinä tulee niin kuin se otetta siellä, että sanotaan, että on 4 kappaletta ja siellä niin kun pidetään pitkiä aikoja, niin siinä jälkikompostoitumisena, niin siinä on hyvä ottaa pois, mutta siinä huipussa ei, koska sen mä haluan, että se menee ihan tappiin. Kiitos. Onko muita kysyttävää? Kiitoksia. Siellä pöyrissä sitten tavataan ja tehkää siellä minulle lisäisiä kysymyksiä. Kiitos Juka tästä esityksestä ja tosiaan kysymyksiä voi toki sitten myöhemminkin esittää.